Ylärajojen asettaminen etukäteen. Asuntosijoittajan neuvottelutaitoja osa 12. Ostan asuntoja tiistai ja audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajien ja vuokranantajien askarruttaviin kysymyksiin. Isän tänä Hali Hulu. Sijoitusasunnot.com ostaa kokonaisia kerrostaloja ja tukkualennuksella jalostaa niistä sijoittajille optimaalisia asuntoja ja tarjoaa niitä alle markkinahinnan. Laajalta sivustolta löytyy ajankohtaisia näkemyksiä, asuntosijoittajan työkaluja ja arvokasta tietoa. Liity sähköpostilistalle, voit ladata tietoa ja tiedot uusista kohteista ensimmäistä joukossa. Sijoitusasunnot.com Hoida kohteidesi ja vuokrasuhteidesi elinkaaren hallinta kasvavan asiakasjoukon tarpeiden pohjalta jatkuvasti kehittyvän Flatkon avulla. Yksityinen vuokranantaja voi käyttää Flatkon perustoimintoja maksutta ja lisäpalveluja joustavasti tarpeen mukaan. Johtava vuokranantaja verkkopalvelu flatko.fi. Kumpi tarjoaa ensin? Kuuntelin jo edesmenneen Sam Sellin haastattelun TIP-podcastissa. Sam Sellin kirja MI2 Supple on yksi ehdottomista suosikeistani. Jos haluaa kehittää omaa osaamistaan asuntosijoittamisen isojen kokonaisuuksien ajattelijana, Sam Sell on hyvä inspiraation lähde. Podcastissa hän tiivisti kirjastakin löytyvän tarinan miten hän finanssikriisin kynnyksellä hilasi perustamansa Equity Office Properties Trustin myyntihintaa ylöspäin ensin kertomatta pyyntihintaa ja sitten neuvottelemalla ehtoja. Huippuneuvottelijat esittävät näkemyksiä siitä, onko ensimmäisen numeron esittäminen häviävä vai voittava taktiikka. Pitäisikö yrittää viimeiseen asti saada toista osapuolta esittämään ensimmäisen hintapyynnön – tai tekemään tarjouksen. Jos sijoitusasuntoa on ostamassa oikotien tai etuomen kautta tai tukukauppiaiden sähköpostilistojen kautta tulevista kohteista, tätä ei tarvitse pohtia. Myyjä itse tai välittäjänsä avustuksella asettaa hintapyynnön. Numeropeli tulee sitä kautta avatuksi. Kun toinen osapuoli tekee ensimmäisen tarjouksen, tässä yhteydessä ensimmäiseksi tarjoukseksi lasketaan siis myyjän nettiportaalissa tai tukukauppiaan sähköpostilistalla asettama hintapyyntö. Myös uudisasuntoja rakennuttavat tahot, jotka tarjoavat uudisasuntoja suoraan loppuostajalle, joko yleisen ennakkomarkkinoinnin kautta tai avainasiakaslistoille ilmoittautuneille, tekevät näin ensimmäisen tarjouksen. Jos on ostamassa sijoitusasuntoa suoraan omistajalta, ja muita neuvotteluosapuolia ei ole, paljonko tarjoat, paljonko pyydät. Pallottelussa ratkeaa se, kumpi ensimmäisen tarjouksen tekee. Kun toinen osapuoli tekee ensimmäisen tarjouksen, siitä seuraa toiselle osapuolelle kaksi merkittävää etua. Ensimmäinen etu on hintahaarukan määrittelyn etu. Pistetään kirkko keskeltä kahtia tai tule puoliväliin vastaan on yleisiä kansan neuvotteluoppeja, joita voi käyttää ja käytetään hyväksi. Ajatteluketju menee esimerkiksi näin. Asetetaan hintapyyntö 4 prosenttia yli ajatellun käyvän markkinahinnan. Tarjotaan 4 prosenttia alle hintapyynnin. Tinki vara. Tehdään vastatarjous, joka on 1 prosentti hintapyyntöä pienempi. Tullaan vähän vastaan tehdään vastatarjouksen vastatarjous, joka on 3 prosenttia alle alkuperäisen hintapyynnön. Tullaan yhtä paljon vastaan. Tehdään vastatarjouksen vastatarjouksen vastatarjous, joka on 2 prosenttia hintapyyntöä pienempi. Eli pistetään kirkko keskeltä kahtia. Toinen osapuoli tekee ensimmäisen tarjouksen. Siihen voi tehdä vastatarjouksen, joka asettaa hintahaarukan toisen äärilaidan. Tämän äärilaidan ja hintapyynnön puolivälissä on keskipiste. Neuvottelutaitojaan opiskellut asuntosijoittaja tietää, että yllä kuvattu on kokemattomien neuvottelijoiden luontainen lähestymistapa, jossa ei itse asiassa neuvotella juuri yhtään mistään, vaan päädytään vastatarjousten avulla kohti keskipistettä. Kun tehdään ensimmäinen tarjous vaikkapa niin alas, että hävettää. Esimerkiksi 30-40 prosenttia alle pyyntihinnan, ei odoteta, että myyjä hyväksyy sen. Tavoitteena on asettaa keskipiste 15-20 prosenttia alle pyyntihinnan, eli testataan alustavasti, onko myyjä kenties valmis pistämään kirkon keskeltä kahtia 15-20 prosenttia pyyntihintaa alhaisemmalla tasolla. Pelkkää numerista tarjousta ja sen voimassaoloaikaa voi täydentää pankin antaman lainalupauksen korkotaso ja lainaehdot sekä epävarmuudet huomioivat sijoituskriteerini määrittävät, etten voi maksaa tästä kohteesta enempää kuin x 1000 euroa. Eli tehdään tarjous, jossa verpaalisesti perustellaan, minkä takia tarjous on sellainen kuin se on. Mikäli myyjänä on kokematon neuvottelija ja hänellä on tarve saada kohte myytyä, sieltä tulee vastatarjous, josta hintapyynnöstä on lähtenyt useita prosentteja. Joskus vastatarjous tulee vasta viikkojen päästä, kun myyjä on odottanut parempia tarjouksia niitä saamatta. Ensimmäinen etu hintapyyntiin vastaajalle on siis mahdollisuus asettaa keskipiste. Toimitko merkittävän asuntovarallisuuden parissa? Kaipaatko kumppania nostamaan asuntosijoitustoimintasi seuraavalle tasolle? Treko keskittyy ammattimaisten sijoittajien asuntovarallisuuden kehittämis- ja hallintopalveluihin. Treko.fi t r e c -o .fi. Ensimmäinen tarjous voi olla odotettua alhaisempi. Toinen etu saada vastapuoli maasettamaan hintapyynnön on se, että hintapyyntö voi olla heti alhaisempi kuin ostaja osasi kuvitella. Mulla oli aikoinaan ostan asuntoja nettisivuilla yksittäisten maasuntojen ostolomake, jonka maasuntoaan myyjät täyttivät niitä minulle tarjotessaan. Lomake eteni erilaisia tietoja kysyen. Yhdessä lomakkeessa kysyttiin hintatietoa kolme eri kertaa. Alussa, keskellä, lopussa. Ensimmäinen kysymys oli, mikä on käsityksesi mukaan asunnon käypä markkinahinta, jolla vastaavista asunnoista on tehty kauppoja. Toinen kysymys keskellä, mikä on oma hintapyyntösi asunnosta. Ja kolmas kysymys lopussa, mihin hintaan olisit valmis myymään asunnon, jos kaupat tehtäisiin viikon sisällä? Opin tämän nettilomakkeiden tekemistekniikan aikoinaan kuunneltuani biggerpockets podcastin ensimmäisiä jaksoja. Joskus tuhat vuotta sitten, joissa finanssikriisin jäljiltä motivoituneita myyjiä oli runsaasti. Uskomattomasti tämä toimi myös Suomen markkinoilla, jossa ei ollut vastaavaa asuntomarkkinoiden kriisiä. Yksi ja sama myyjä kertoi samassa nettilomakkeessa kolme hintaa – joista toinen oli alhaisempi kuin ensimmäinen ja kolmas oli alhaisempi kuin toinen. Valtaosa myyjistä pyrkii asettamaan käyvän myyntihinnan oikealle tasolle ja ilman vastatarjouksia ja neuvotteluja alensi pyyntihintaansa samalla nettilomakkeella kaksi eri kertaa. Mikäli myyjän ensimmäinen tarjous alittaa ostajan odotukset reilusti ja ollaan jo hyvin lähellä ostajaa tyydyttävää hintatasoa, enää ei tule soveltaa niin alas, että hävettää tekniikkaa. Läpinäkyvä ahneus ja tietoinen myyjän hyväksikäyttöyritys voivat tuhota jo lähellä olevan hyvän tai erinomaisen diilin syntymisedellytykset. Markkinatilanne vaikuttaa kaikkeen. Ei ole olemassa mitään oikeaa niin alas, että hävettää prosenttilukuhaarukkaa, jonka avulla voi markkinoihin ja kohteeseen tutustumatta pistää tarjouksia menemään. Ostajan markkinassa prosentit voivat olla paljon suurempia ja myyjän markkinassa ei välttämättä ehdi edes tarjoamaan, kun myyjällä on jo kolme pyyntihinnan ylittävää tarjousta käsissään. Juuri tällainen tilanne oli ne koronatoimien keskellä, nyt pari vuotta myöhemmin ihan samoihin asuntoihin ei tahdo saada edes tarjousta. Asumisarvo ei näissä kodeissa noussut ja romahtanut hintakäyrien tavalla. Ensin halpaa valuuttaa oli tarjolla yllin kyllin ja ostovoimaa oli, mikä nosti hintoja. Nyt seurataan, jatkuuko sama valuutan hinnan nousukehitys, vaikeutuuko sen saatavuus ja heikkenevätkö ehdot ja kuinka nämä vaikuttavat asuntokauppaan. Ostovoima on lähtenyt runsaasti ensin kuluttajahintojen nousun kautta ja sitten nojauskorkojen nopean noston seurauksena, joka veti perässään lyhyet markkinakorot nousuun. Hintojen lasku ei vielä kompensoinut samaa tahtia ostovoiman heikentymistä. Tammikuussa 2024 ensiasunnon ostajien ostovoimaa heikentää uusi varainsiitovero ja muiden asunnon ostajien ostovoimaa parantaa varainsiitoveron 25 prosentin alennus. Tammikuussa on mielenkiintoista seurata pankkien kilpailua ensiasunnon ostajista. Tuleeko sieltä nollapalkkio tarjouksia ja muita etuja, joilla pyritään kompensoimaan varainsiitoveron ostovoiman heikennysvaikutusta ensiasuntoa ostaville vuokramarkkinoiden kannalta tammikuussa astuu voimaan monen kohtuuhintaisen aratoimien vuokrien kohtuuttomilta tuntuvat, mutta oma kustannuspelisääntöjen pakottamat vuokrien korotukset. Asuntokaupan volyymit ovat laskeneet paljon, joten hinnan muodostuksista kannattaa kuunnella varauksella. Vasta volyymien tasantuessa jollakin tasolle, mikä taso se sitten onkaan, voi olla uskottavampaa tehdä enemmän johtopäätöksiä hintatasoista. Asuntosijoittamisen lumipalloefekti e-kirjan voi hankkia maasuntosijoituskirja.fi sivustolta. Digivakuus.fi palvelua käyttäessäsi koodilla huru saat 5 prosenttia alennusta. Asuntosijoittajan APC-verkkokurssin tilauspaikka on rahamedia.fi kautta verkkokurssit mainitsemalla koodin Harri10 saat 10 prosentin alennuksen drekon palveluista ensimmäisen vuoden osalta. Kaikki nämä ovat vuokratuloista verovähennyskelpoisia kuluja. Viikon päästä jatketaan. Moro!